Missä jalka alkaa, missä minä alan? Missä jalka alkaa, missä sinä alat? Missä jalka alkaa, missä minä alan? Missä jalka alkaa, missä sinä alat? Lasse, mitä sulla on? Mä en mene enää sinne, tajuuksä? Mä en mene sinne! Totta kai sä menet. En! Ne on kaikki ihan sikoja! Tietenkin sä menet sinne. Hei, tää selvitetään. Sä et voi tulla! Ja mähän tulee. Mä jätä mua enää ikinä rauhaa, jos sä tuut! Sä et voi tulla! Mä en tuu enää tästä eteenpäin. Sä et voi mennä. Mä pistän ne opettajat vahtimaan, ettei lapset saa pelotella toisia vaatteiden takia tai minkään takia. Äiti oikeesti! Kuka täällä on rehtori? Minä olen. Just. Tää ei todellakaan voi mennä näin. Että jos lapsi tulee kouluun ja pistää päällensä jotakin, mistä tykkää, toiset alkaa nauramaan ja uhkailemaan vielä. Tälle asialle pitää tehdä nyt jotakin. Kyllä ottaa huomioon se, ettei kauheasti poikkea muista. Muut näkee ja saattavat siitä provosoitua. Huomio kaikki! Nyt just opetus ei ala. Nimittäin ensiksi opetellaan yksi vähän tärkeämpi asia. Nimittäin sellainen, että ketään ei tönitä tai kiusata tai tehdä yhtään mitään sen takia, että niillä on erilaiset vaatteet tai erilainen koru tai yhtään minkään erilaisuuden takia. Ettes tiedätte? Joo, tytöt voi olla tosi ilkeitä toisilleen. Saatte sanoa ihan jostain vääränvärisistä verkkareista tai sit, jos on joku väärä merkki. Niin, mutta kyllä sitä tapahtuu pojillakin, niin kuin esimerkiksi just tää tapaus. No eihän tässä ole mitään järkeä. Just kun lapsi saa uudet vaatteet, niin sitten se ei uskalla käyttää niitä koulussa, kun joku alkaa heti uhkailemaan. Tässä on mitään tolkkua tässä touhussa. Ei, asialle pitää kyllä nyt tehdä jotain, ettei tää pitää jää tähän. Rakastaa sua, se tarkoittaa helvetin moista taivasta. Sori mut kun mulla on sydän keskellä kämmentä. Sori mut kun mulla on halaus, joka ei lämmitä. Sori mut kun mulla katkes kieli ja kaunis sana. Sori mut kun tän piti soida rakkauslauluna. Sori mut kun mun sydän makaa ihan raatona. Sori mut kun sun sydän on niin nopea. Sori mut kun polku tää ei kulje sovinnolla. Sori mut kun kimpussasi on niin kiva olla. Sori mut kun rakastan sua. Ei sitä voi kukaan tajuta. Niin se vaan on aina. Tada! Oireet on pinnalla kuohuja silloin kun se purkautuu. Vai hyökyaallot olla kohtalokkaan korkeita. Minun sydämeni järkeä pyörittää. Sinun sydämesi jäljen tähden. Sinun sydämesi tänään potki elämää. Ja saa mut pysähtymään, minkä tähden luen sinusta isoilla kirjaimilla. Luen sinusta isoilla kirjaimilla.
voiko iloa enempää antaa kuin sinä.